Enhän minä ihmisiä kuva, kun minä kuvaan tää Ommo Arkki. Hyvää huomenta kaikille. Se on 5/5. Eikö sitä Putin juusto ole ennen? Ei ole juusto nyt voita. Voit? En minä nyt voita, kun Putin juusto... Meni niinku kahteen viime viikonloppuna. Eikö sitä, mitä sitä seuraavassa tullut? Eikö sitä pitänyt tulla jotain? Ei pitänyt tulla enää mitään. Putin kortsuja. Kortonke. Pottu tulee nyt. Oletko sinä valmis? Tee alkaa loppua pikkuhiljaa tähän. Tunnet kuinka olot keulo kevenee. Pimpsa kostuu. Nännit kovenee. Mitä asiaa nyt vittu taas? Vainukaa vittu. Ruuna tulee pääsi nyt. Ei. Tulepä tänne. Ei helvetin Bruno pilasta. Mitä vittua nyt taas? Nyt me kuva tuohon. Ei. No. Sinä se. Pääset YouTubeen. Niin. Ei. Kato. En. Joo. Kyllä. Sano mitä kun oot siinä. No me. Me tuonne taakse ja näytän. Sinä. Näytän tuota niin siis. Voi kauttaa kuva. Ja oma alkaa kuva. Siinä on hyvä uista. Eikö? Jaha, täälläkö sitä koetetaan vittu sisälle tulla ikkunasta? Vittu nyt! Rupper your pussy and clitoris. It's nice. Mitä vittua nyt vittu sieltä? Ciao! Kolon Maarilla oli talo. Hei ola hei ola hei. Vaari se lussi sikojansa. Hei ola hei. Hei ola hei. Tässä joutuu kaapossa tuossa pitää yksi keikka tehdä tuossa. Vuoteosastolla. You trying to drive over my body. I come and drive you. You can try. I am magic man. Okei. Okay. No, ai come. Come, okei, okay, come you. Ai no, the magic, you are in the air. Kuka täällä huutaa? Minä olen Herdalko Huradus. Minä aion tulla tänne asumaan. Et sinä voi, kun minä omistan tämän. Vittuun täältä! Hei sinä mitta, niin lyhymään tämän päivän videon nyt pakettiin. Tämä se on perkele semmonen tanssi. Tämä se on perkele semmonen tanssi. He's gonna die.